Tosiaan tervetuloa kuulolle LookUp-hankkeen infovebinaariin. Minä olen Anna Saarela, toimin Naturpoliksella hankekoordinaattorina ja tämän LookUp-hankkeen Suomen pään koordinaattorina. Eli hankkeessahan on koordinaattorina Espanjasta tämmöinen Barrabes. Samoin meillä on hankekumppaneita Etelä-Euroopasta muitakin, eli siellä on Italiasta Quantitas, Sloveniasta Sertasu, Romaniasta on Sibiun maakunta ja Espanjasta on sitten vielä tuo destinaationa tuo Extremaduran alue. Ja tosiaan hankkeen kotisivut löytyy tuolta lookupthesky.eu ja laitoin tuon hankkeen kotisivujen osoitteen tuonne keskusteluosioon, eli sieltä pääsee sitten klikkaamaan ja katsomaan, miltä hankkeen kotisivut näyttää. Laitoin sinne myöskin linkit tähän hakupaperin PDF-versioon, eli hakemushan on tuolla verkossa semmoisena verkkopohjaisena hakemuksena, niin sen PDF-versio, josta pääsette katsomaan sen koko hakemuspaperin läpi. Ja samoin siellä on tämmöinen Word-pohja, missä voitte sitten sitä omaa hakemustanne työstää. Alkuun voisin hieman kertoa tuosta meidän hankkeesta. Mä panen kameran pois, niin ei linjat katkia sen takia. Annahan alkuun. Eli hankkeen koko nimi on LookUp, Supporting Tourism SMEs Triple Transition by Uncovering the Value of Sky as Destination. Ja hanke alkoi tämän vuoden alusta ja päättyy tuossa vuoden 2025 tammikuun lopussa. Rahoitus on tämmöisestä kuin SMP COSME-ohjelmasta ja tämä ohjelma on semmoinen, että tässä jaetaan noin puolet meidän hankkeen rahoituksesta jaetaan sitten suoraan tämän rahoitushaun kautta PK-yrityksille. Ja tavoitteena on auttaa PK-matkailuyrityksiä kestävyyden, digitaalisuuden ja resilienssin sektoreilla. Ja tuetaan yritysten kilpailukykyä, digitaalista osaamista sekä yritysten kestävyyteen ja vastuullisuuteen tähtääviä toimia. Ja tosiaan yhtenä tämmöisenä tärkeänä osana meidän hanketta on tämä yrityksille tarjottu rahoitushaku. Tämä aukesi tuossa heinäkuun lopulla ja on auki 5. päivään elokuuta saakka. Ja tämä ohjelma ja rahoitushaku sisältää maksimissaan 8 800 € tukirahoitusta. Ja tämä on de minimis-tuen alaista tukea, eli jos olette jossain esimerkiksi yritysryhmähankkeella tai muussa vastaavassa, missä myöskin saatte de minimis-tuen alaista tukea, niin kannattaa katsoa, että se ei täyty. Se ei ihan helposti täyty, joten uskoisin, että suurin osa voi olla huoleti tämän suhteen. Rahoituksen saamiseen sisältyy osallistuminen tämmöiseen koulutusohjelmaan, eli tähän sisältyy koulutuksen lisäksi ihan tämmöistä yrityskohtaista valmennusta ja mentorointia sekä vertaisoppimista pääosin kansainvälisessä ryhmässä. Eli kohtautetaan näitä eri yrityksiä Romanian ja Espanjan ja Suomen kesken ja toivottavasti opitaan toisiltamme sitten myöskin uutta. Samoin tähän sisältyy, jos lähdette tuohon Windows 2, niin osallistuminen työpajoihin ja KV-verkostoja rakentaviin tapahtumiin. Ja rahoitushaussa on 2 kanavaa. Toinen on tämmöinen
kestävyystoimiin varattu rahoitus, tämä on Window 1, ja Window 2 on sitten taas varattu tämmöisille uusille innovatiivisille ratkaisuille. Ja nämä ratkaisut voi olla melkeinpä minkälaisia ratkaisuja vain. Tässä on tullut esiin esimerkiksi joku uusi appi, joku uusi digitaalinen vaikka virtuaalimatkaista on ollut puhetta, mutta tosiaan oikeastaan kriteerinä on vain se, että se tuo jotain uutta, innovatiivista tuotetta, palvelua matkailualalle. Ja rahoitusta voi hakea vain toisesta kanavasta tai molemmista. Joten jos teillä on kestävyystarpeita yrityksessä ja sen lisäksi joku idea, joka liittyy joko kestävyyteen, digitaalisuuteen tai ylipäänsä sen yrityksen muutoskyvykkyyteen, niin suosittelen, että hakekaa samalla vaivalla rahoitusta niin kuin molemmista ikkunoista. Tosiaan hankkeen teemana on taivaan-ilmiöiden hyödyntäminen matkailussa, eli kannattaa hakemuksessa sitten jollain lailla tuoda esiin, miten teidän hakemus hyväksi käyttää revontulia, tähtitaivasta tai esimerkiksi yöttömän yön tai yötöntä yötä näissä matkailutuotteissa. No niin. Valmiusohjelma sisältää taloudellista tukea tuon 8 800 € maksimissaan. Ja nämä jakautuu nyt kahden ikkunan kesken niin, että kestävyystoimiin on varattuna 4 500 € maksimissaan ja tuohon innovatiivisiin ratkaisuihin on 300 4 300 € mahdollista saada tukea. Mä selvitän vähän myöhemmin, että miten tämä tuki sitten haarukoituu tähän Window 2. Ja räätälöity koulutus ja mentorointi, eli yrityskohtaisesti tehdään niitä toimenpiteitä tällä hankkeella. Samoin sisältyy tuohon Window 2 innovatiivisiin toimiin tuo verkostoitumismahdollisuus, työpajatyöskentely ja opintovierailut. Ensimmäinen opintovierailu on Kuusamossa, seuraava on Extremadurassa Espanjassa ja viimeinen on sitten Romaniassa. Ja samoin hanke tarjoaa erilaisia työkaluja yrityksen kestävyyttä mittaaviin toimenpiteisiin. Ja mitä yrittäjältä sitten toivotaan? Toki motivaatio ja sitoutuminen rahoituspäätöksissä hyväksyttyihin toimenpiteisiin, koska ne toimenpiteet sitten tullaan raportoimaan sen hankkeen päätyttyä. Ja jotta te saatte sen koko rahoituksen, niin teillä pitää olla jotain todistetta siitä, että ne toimenpiteet on tehty. Samoin toivotaan, että osallistutte hankkeen toimintaan, eli näihin valmennusohjelmassa järjestettyyn valmennustilaisuuksiin, jota on yhteensä 15 tuntia. Ja saatte mahdollisuuden myöskin yrityskohtaiseen sparraukseen. Tämän lisäksi teille tulee testattavaksi tuommoinen seurantakehys, jossa te voitte itse seurata sitä oman yrityksen kestävyystoimien tavallaansa edistymistä. Eli se täytetään siinä ennen, kun te alatte tehdä toimenpiteitä ja sitten myöskin niiden toimenpiteiden jälkeen katsotaan, että mihin asti te olette päässeet. Vähän tarkemmin tuosta ykkösikkunasta. Eli tämä on kestävyystoimia. Tähän sisältyy tosiaan tuo 4 500 € kertakorvaus yritysten ympäristövaikutusten arvioimiseen, sertifikaatin hankintaan tai esimerkiksi yrityksen työntekijöiden koulutukseen. Ja tätä tukisummaa voi käyttää mentorin tai konsultin palkkioiden maksamiseen, koulutusten kustannusten maksamiseen. Sitä voi käyttää
käyttää myös akkreditointiin, mutta ei varsinaisesti siihen sertifiointimaksuun. Eli investointeja ei voi tehdä, mutta kaikenlainen tuki ja apu ja toimenpiteet, jotka johtaa siihen sertifikaatin hankintaan, niin ne on tukikelpoisia. Toteuttamisaikaa on vuoden ajan, eli siitä hetkestä, kun saatte rahoituspäätöksen, joka tulee alustavasti, voisin luvata, että marraskuulla pääsisitte alkuun, ja sitten seuraavan vuoden 2024 lokakuun loppuun mennessä pitäisi sitten nämä toimenpiteet tehdä. Hankkeen päätyttyä täytetään sitten lyhyt kyselylomake ja kaikki dokumentit, mitä teillä on tästä hankerahoituksella tehdyistä toimenpiteistä. Se voi olla joko arvio, se voi olla se kestävyysohjelma, minkä te olette laatineet yritykselle. Se voi olla hankittu sertifikaatti. Se voi olla todistus suoritetusta koulutuksesta tai mikä vain, joka tavallaan todentaa sen työn, mitä tällä hankkerahoituksella on tehty. Ja semmoinen suositus, että kaikki tositteet, mitä teillä on, niin suositellaan pidettäväksi tallessa, vaikka niitä tässä lump sum kertakorvausrahoituksessa ei vaadita esitettäväksi. Mutta se on aina tavallaan semmoinen todiste siitä, että sitä rahaa on käytetty hyvään tarkoitukseen. Semmoinen, tuleeko kysymyksiä tästä Windows 1? Jäi mainitsematta, että saatte keskeyttää ihan missä kohtaa tahansa, jos tulee tarkentavia kysymyksiä, niin minä pyrin sitten vastaamaan saman tien. Mutta jos tähän väliin vielä ei... No niin. Tuliko kysymyksiä vai? Ehkä ei tullut kysymys, oli vaan mikrofoni auki. No niin, hyvä. Mä en näe, kun mulla on esitysmoodissa tämä, että onko jollain hanska pystyssä, niin huikatkaa vain väliin sitten, jos tulee kysyttävää. Tosiaan mennään eteenpäin tuohon Windows 2. Mitä tämä pitää sisällään? Eli innovatiiviset ratkaisut, ja tämä on semmoinen ikkuna ja rahoitus, jossa rahoitusta myönnetään matka-avustuksina. Eli tarkoituksena on se, että te yrittäjinä pääsette työstämään sitä omaa ideaanne työpajoihin. Ja nämä työpajat on sitten 3 eri työpajaa ensi vuoden aikana, ja tavallaan se siirtyminen aina portaalta toiselle, tai tässä niin kuin suppilosta tuonne alaspäin, Co-Innovation, Business Plan ja Showcase, niin menee sen mukaan, että kuinka te saatte sitä omaa ideanne vietyä eteenpäin. Eli periaatteessa mikä porras tahansa, jos tuntuu, että nyt tämä idea ei enää kanna, ei halua siirtyä eteenpäin, tai tuntuu, että tämä nyt ei ehkä ole kuitenkaan se juttu, niin sitä voi suunnata uudestaan tai sitten voi jättäytyä pois. Eli pakko ei ole mennä koko suppiloa läpi, vaan voi jäädä kullakin portaalla pois. Ensimmäinen työpaja on innovaatiotyöpaja, eli teidän hakemusten perusteella olevat ideat tuohon työpajan sillä yhdessä työstettäväksi eteenpäin. Ja tämä työpaja järjestetään täällä Kuusamossa joulukuun 12-13 päivä, eli tämä on 2-päiväinen työpaja. Koko päivää ei olla aivot sauhuten työpajatyöskentelyssä, vaan tähän sisältyy myöskin tutustumiskäyntiä paikallisiin yrityksiin. Ja työpajan jälkeen teillä tulisi olla jossain vaiheessa valmiina innovatiivinen liikeidea. Ja
tämä innovatiivinen liikeidea, jos ja kun se saadaan valmiiksi ja kuntoon, niin sitä lähdetään sitten viemään eteenpäin tuossa seuraavassa työpajassa, Business Plan -työpajassa. Ja tuki näillä eri portailla on siten, että suomalaiset yritykset saa suomalaiseen työpajaan matkustustukea tuon 300 €. Ja sitten kun mennään eteenpäin ja lähdetään tuonne Extremaduran työpajaan, Business Plan, työstähän sitä ideaa eteenpäin, niin siihen tuki on sitten hieman isompi, eli saatte sitten tuon 2500 € matka-apurahaa. Ja tässä työpajassa tehty lopullinen liiketoimintasuunnitelma tai mikä se tuotos onkaan. Se ei välttämättä tarvitse olla liiketoimintasuunnitelma, se voi olla myöskin erilaisia uusia tuotteita tai muuta vastaavaa teidän idean perusteella tuotettua ideaa. Niin nämä uudet tuotteet ja liiketoimintasuunnitelmat sitten viimeiseen tapahtumaan, yritysten showcase-tapahtumaan, joka järjestetään syksyllä 2024 Sibiun alueella Romaniassa, ja tähän tuo tukiprosentti on 1500 €. Sitten on hakulomakkeen täyttäminen. Mä kirjoitin vähän ohjeita tähän diaesitykseen, mutta ehkä me voitaisiin mennä katsomaan tuonne ihan verkkosivulle, että miltä se hakulomake siellä näyttää, ja tämä dokumentti saa sitten jäädä tähän esitysmateriaaliksi, eli jossain on sitten vähän mustaa valkoisella, että miltä se hakulomakkeen runko näyttää ja miten sitä kannattaa sitten ruveta työstämään eteenpäin. Mutta mennäänpä tuonne verkkosivulle katsomaan. No niin. Eli tässä on näkyvissä meidän verkkosivu. Ja täältä kun scrollaatte vähän alaspäin, niin pääsette näkemään, täällä on Submit a Proposal. Eli tästä pääsette tästä linkistä sinne varsinaiselle hakulomakkeelle. Jos haluatte vähän lisätietoa hankkeesta ja hausta, niin täällä on tämmöinen kuin Watch the Info Session -painike. Ja tällä pääsette näkemään sitten meidän koordinaattorin webinaarin, joka järjestettiin tuossa 7. päivä syyskuuta. Ja sieltä pääsette sitten kanssa tutustumaan vähän tarkemmin tähän hankkeeseen ja rahoitushakuun. Kaikki tarvittavat materiaalit ja liitteet löytyy sitten täältä etusivun alaosasta. Eli täällä on, kun mennään alaosaan, niin tämmöinen kuin Check out important documents. Eli täällä on ohjeet. Tämä kannattaa käydä läpi, tämä Lookup Call Guidelines. Samoin tämä Call Announcement. Courtesy Application Form on se PDF-pohja, missä on tämä hakulomake tavallaan avattuna sitten PDF-ksi, ja se löytyy täältä meidän tilaisuuden keskustelupalstalta. Samoin täällä on tämmöisiä
sopimuspohja ja all you need to know fact sheet, jossa on vähän koostetusti kerrottu sitten, mitä tämä hakemus pitää sisällänsä. Mutta jos mennään tuonne hakulomakkeelle. Hakulomake näyttää tältä. Tämä on 2 eri sektiota, eli ensimmäinen on tämmöinen, mihin täydennetään kaikki taustatiedot. Punaisella tähdellä on merkitty ne, jotka on pakollisia. Ja laitatte nimenne, sähköpostiosoitteenne. Sitten täällä kysytään erinäisiä tietoja taustasta, eli oletteko PK-yritys? Vastataan, että kyllä. Ja sen jälkeen tähän avautuu sitten lisää laatikoita täytettäväksi. Ensimmäiseksi kysytään, kumpaan ikkunan haluat hakea. Jos haet ainoastaan kestävyystoimia, niin silloin valitaan tämä sustainability. Ja silloin tämä hakemuslomake on pikkusta lyhyempi kuin jos valitset molemmat tai sitten tuo innovaatioikkunan. Samoin on semmoinen mahdollisuus, jos haette tätä kestävyystoimia, niin tämän voi täyttää myöskin suomen kielellä. Eli ei ole pakko kirjoittaa englanniksi. Mutta jos haette molempia tai innovaatioita, niin sitten hakemus täydennetään englanniksi. Mä laitan nyt malliksi, että haetaan molempiin. Ja jos haetaan molempiin, niin tähän aukeaa kysymys, että onko joku yrityksen työntekijöistä sen verran englanninkielinen taitoinen, että pystyy näissä KV-työpajoissa sitten kommunikoimaan englanniksi. Ja uskoisin, meillä on aika paljon KV-matkailijoita kuitenkin alueella ja sen verran peruskoulusta kaikilla englanninkielen taitoa olemassa, että uskoisin, että kaikki pystyvät laittamaan tuohon kyllä vastauksen. Sitten kysytään taustatietoja yrityksestä. Eli tähän kirjoitetaan sitten teidän Y-tunnus ja sen voi kirjoittaa joko suomenkielisessä muodossa, eli näin, tai sitten te voitte kirjoittaa sen OV-muodossa, jolloin se vähän helpottaa sitten näiden käsittelyssä. Eli eteen tulee FI ja sitten tulee koko numerosarja ilman sitä väliviivaa tuossa viimeisen edessä. Seuraavaksi valitaan yrityksen kotimaa ja yrityksen toiminta-alue. Täällä on maakunnittain nämä laitettu. Ja nyt kun te katsotte sitä hakukuulutusta, niin siinähän mainitaan Kuusamo. Eli yritykset, jotka on näiltä alueilta, niin ne on tavallaan niitä ensisijaisia. Mutta koska meillä on aika hyvin tätä rahaa tarjolla, että noin 20-30 suomalaisille yrityksille on rahoitusta tarjolla, niin tätä aluetta on laajennettu. Ja täältä valikosta löytyy myöskin kaikki meidän niin kuin Suomen eri maakunnat, eli kaikki ovat tervetulleita jättämään hakemuksen. Onkohan täällä muuten Ahvenanmaa taitaa puuttua, mutta Manner-Suomi. Valitaanpa sieltä
Pohjois-Pohjanmaa, niin saadaan pakollinen tieto tuohon lomakkeelle. SME-website, eli jos teillä on kotisivu, niin tähän voitte laittaa kotisivun osoitteen. Jätän sen nyt tyhjäksi, se ei ole pakollinen tieto. Seuraavaksi kysytään business activity. Ja nämä NACE-luokitus on hieman ehkä erilainen kuin mikä meillä on se tolliluokitus, joka sekin on nyt menossa ensi vuoden alusta uusiksi. Niin jos teillä on joku muu, eli helppojahan täällä on tämä hotelli ja vastaavanlainen majoitus tai ravintola ja muu ruokatarjonta. Mutta jos teillä on joku aktiviteettiyritys, tarjoatte jotain, mitä tahansa matkailuun liittyviä aktiviteetteja, niin sitten neuvoisin, että täyttäkää tuo Travel Agency, eli tämä menee siinä tolliluokituksessa kaikkein lähimmäksi sitä missä on aktiviteetit sitten alaosastona. Tai jos haluatte, niin voitte täyttää myöskin tuon muut valita, mutta silloin teidän pitää sitten tähän laittaa se oma toimintanne. Eli periaatteessa tässä vaiheessa riittää, että hakemuspaperille on vain tuo päätoimiala ilmoitettuna. Myöhemmässä vaiheessa sitten, kun sopimusta allekirjoitetaan, niin nuo päätoimialat ja onko se sitten matkailutoimisto ja matkailupalvelut tai elämyspalvelut ja tämä alasegmentti tai osasto, varauspalvelut, matkaoppaiden palvelut, niin ne täydennetään sitten siinä vaiheessa, kun sopparia kirjoitetaan alle. Sitten lisätietoja. Tämä osio on oikeastaan vain, että te vakuutatte erilaisia asioita, eli te vakuutatte hakevanne yksin tai yrityksenä, ettekä yritysryhmänä. Ja aina kun vakuutatte, että joku on oikein, niin silloin valitaan yes to confirm. Seuraava kysymys koskee näitä muita samasta rahoitusohjelmasta olevia hankkeita. Eli Suomessa on muita COSME-hankkeita, eStars, eStars ei ole Suomessa, mutta esimerkiksi tämä CERT ja EcoTours on tämmöisiä, että nämä on myöskin Suomessa ollut osatoteuttajat. Ja jos ette ole osallistuneet näihin hankkeisiin tai saaneet rahoitusta näistä COSME-hankkeista, niin sitten siihenkin voi vastata yes. Sitten vakuutatte, että yrityksenne ei ole konkurssissa tai velkasaneerauksessa. Seuraava kohta koskee, että teillä ei ole mitään tuomioita tai taloustuomioita tai laitonta toimintaa. Täällä vakuutatte, että ei ole talousongelmia. Ja seuraavaksi, että te olette kelvollisia saamaan EU-tukea. Sitten päästään tähän sektion 2, eli tämä on nyt se varsinainen hakemusosio, mihinkä täydennetään se teidän oma ideanne tai oma hakemuksenne. Ja alapuolella täällä on vähän
vinkkejä, että mitä näihin pitäisi täydentää. Eli tähän kohtaan tulee tämä, että kuinka teidän tai tämä idea, rahoitus vastaa teidän kestävyystavoitteisiin niin yritystasolla, kuinka se on hyödyllinen myöskin koko alueen ja matkailun tasalla. Eli tähän saa sitten kirjoittaa vähän eri tasojen. Eli huomioikaa se yritystaso, aluetaso ja matkailun taso. Näin. Siihen esimerkiksi, jos olette hakemassa Green Activities-sertifikaattia ja olette lähdössä tälle Sustainable Travel Finland polulle, niin se kannattaa tuoda tähän. Ja jos esimerkiksi Kuusamossa, kun pyritään saamaan tämä destinaatiotason STF-sertifiointi, niin semmoisen voi tuoda tässä esiin. Ja muutenkin, että mitä hyvää se tuo koko matkailualueelle, että mitä useampi yritys toimii kestävällä tavalla. Tässä ei lue näköjänsä, kuinka monta merkkiä saa laittaa, mutta tähän kohtaan se on 2500 merkkiä. Joka on karkeasti arvioiden noin puolen A4 verran tekstiä, eli ei tarvitse mitään valtavan pitkää tekstiä kirjoittaa tähän. Sitten jos te olette valinneet täällä ylempänä molemmat ikkunat tai tämän innovaatioikkunan, niin tähän aukeaa tämmöinen laatikko täytettäväksi kuin Innovative Character. Jos teillä on pelkästään se kestävyysikkuna tai haluatte pelkästään kestävyystoimiin hakea sitä avustusta, niin sitten teillä on ainoastaan tämä Change Fit-ikkuna tässä näkyvissä. Ja sen voi kirjoittaa suomen kielellä. Mutta koska meillä ollaan nyt haetaan molemmista ikkunoista, niin sitten täydennetään nämä molemmat laatikot. Innovative Character. Tässä max-merkkimäärä on 1000 merkkiä. Eli tämä on vähän lyhyempi, saa aika napakasti kirjoittaa sen oman ideansa. Tähän ja tosiaan täällä on myöskin ohjeet tähän, että kuinka pitäisi se oma idea tuoda esiin. Eli sellaiset ideat, jotka jollain lailla tuo jotain uutta matkailualalle,
olkoonpa se sitten uusi parannettu tuote tai palvelu, se voi olla uusi bisnesmalli, se voi olla vähän niin kuin laajennettu, eli siitä omasta toiminnasta mennään vähän, jos tarjotaan esimerkiksi aktiviteetteja, niin nyt tarjotaan myöskin majoitusta tai toisinpäin. Se voi olla kokonaan uusi yritys, se voi olla uusi teknologia, uusi appi, mikä teillä on käytössä, uusi digitaalinen markkinointistrategia esimerkiksi, kaikki mihin te voitte käyttää niin kuin ulkopuolista osaamista ja konsultointiapua, niin semmoiset kannattaa, niin semmoisilla kannattaa hakea rahoitusta tästä Windows 2. Sitten siirrytään eteenpäin. Seuraavassa osassa kysytään vaikuttavuutta. Eli täällä alla on vähän annettu ohje, että mitä tähän kuuluu kirjata ylös. Eli kuvaa, kuinka tämä uusi tuote, palvelu, muutos tuo positiivista ratkaisua tai positiivisia asioita paikallisesti sekä paikallisille ihmisille että myöskin niille paikallisille matkailijoille, kuinka ympäristö hyötyy tästä, kuinka tätä voisi laajentaa laajemminkin matkailualaa koskevaksi ja mitä tahansa vaikuttavuutta sillä teidän uudella innovatiivisella idealla on, niin kaikki semmoinen tähän. Ja tämäkin on aika lyhyt. Tähän mahtuu noin 1000 merkkiä. Eli ei tarvitse kovin pitkää kunhan ne on mahdollisimman hyvin niin kuin tiivistettynä ja vakuuttavasti kirjoitettu, niin se on aina etu. Sitten kysytään vielä, että kuinka tämä istuu sitten meidän Lookup-hankkeen tavoitteisiin. Eli tähän kohtaan kannattaa sitten tuoda esiin sitä taivaan ilmiöiden hyödyntämistä. Ja jos se tuntuu semmoiselta, että tämä on vähän niin kuin päälle liimattu, että mä en nyt tätä saa millään lailla istumaan näihin lintumatkailuun tai revontulimatkailuun tai yöttömään yöhön tai pimeään tähtitaivaaseen, niin jos se, että teidän toiminta tapahtuu semmoisella alueella, missä ei ole kovin paljon valosaastetta, niin se kannattaa tuoda tähän esiin. Ja jos teillä on retkeilytoimintaa, niin periaatteessa se yötön yö ja talven tähtitaivas ja revontulet on semmoisia, mitä me ei välttämättä huomioida siinä toiminnassa, jota me otetaan vähän itsestäänselvyytenä, niin niitä kannattaa tuoda tähän, että ne kirjoittaa oikeasti ylös, että ne tukee tätä meidän toimintaa ja tämä on se meidän alueen juttu. Eli en usko, että tästäkään välttämättä semmoista ongelmaa tulee, eikä kannata sitä ottaa turhan semmoisena, tai se voi taustottaa oman hakemuksensa näihin meidän taivaan ilmiöihin. Sitten eteenpäin. Seuraavaksi mennään kuvaahan yrityksen toimia vähän tarkemmin ja myöskin sitten tämän yrittäjän omaa osaamista. Eli ensin yritys, mitä yritys tekee, mitä taitoja ja erityisosaamista yrittäjällä on, tai mitä yritys tarjoaa tämmöistä miten se poikkeaa vastaavista samanlaisista yrityksistä. Semmoista kannattaa kirjoittaa tähän. Katsotaanpa, mikä se merkkimäärä oli.
Tähän merkkimäärä on 1000 merkkiä. Eli kovin pitkään ei tarvitse kirjoittaa. Samoin pyydetään kuvaamaan yrityksen työntekijöitä. Ekaksi, että kuinka monta te haluatte tänne kuvata. Toki yrityksen koosta riippuen, jos teitä ei ole enempää kuin yksin yrittäjä, niin silloinhan te kuvaatte vain tämän yhden ihmisen. Mutta vaikka teillä olisi useampia työntekijöitä, niin välttämättä teidän ei tarvitse kuvata kuin itsenne tai jonkun työntekijän, kenet haluatte sitten mukaan tähän hankkeen toimenpiteisiin. Sekään ei estä, että kirjoitatte ittenne ja hankkeen toimenpiteissä onkin mukana joku muu teidän yrityksestä, niin se on ihan ok. Mutta kirjatkaa tähän vastuuhenkilö, eli se, kehen voidaan olla yhteydessä, jos jotain yhteydenpitotarvetta tulee. Kuvatkaa lyhyesti oma osaamisenne ja kokemuksenne. Key qualifications voi olla esimerkiksi teidän koulutus. Siinä voi olla paljon muuta teidän ydinosaamista. Ja mikä teidän kokemus on, kuinka pitkä kokemus ja mitä te olette tehnyt, niin se lyhyesti. Tähän ei ole määrätty erikseen, että kuinka monta merkkiä saattaa olla, tai pitää olla off. Hyvä. Sen jälkeen kysytään teidän motivaatiota ja sitoutumista projektiin. Eli koska tässä on se 15 tunnin valmennusohjelma ja sen lisäksi myöskin näitä yrityskohtaisia mentorointeja, niin halutaan tietää, että teillä on riittävästi motivaatiota, aikaa ja sitoutumista sitten tämän hankkeen toimenpiteisiin. Ja mikä nyt onkaan motivaatio? Haluatte kehittää omaa osaamistanne, yrityksenne toimintaa, olette sitoutuneet osallistumaan webinaareihin 15 tunnin ajaksi sekä yrityskohtaisen mentorointiin. Mitä ikinä teidän motivaatio onkaan, niin avatkaa se tähän kohtaan. Jos teillä on tili linkkarissa, niin sitten tuohon linkki. Ja nyt kun kysytään, tai kun haen rahoitusta myöskin tähän innovatiivisiin ratkaisuihin, niin sen takia tässä kysytään sitten englannin kielen taidot. Jos te haette vain siihen kestävyysosioon, niin silloin tätä ei tule näkyviin tässä. Eli silloin englannin kielen taidolla ei välttämättä ole merkitystä. Mutta siihen voi laittaa esimerkiksi, että fluent English and experience in. Nyt on tämmöinen aktiviteettiyritys, että mä laitan tänne, että olen toiminut oppaana. Sitten tulee viimeinen osuus, jossa on tämä tavallaan, että kuinka vaikuttava tämä on teille, eli kuinka monta erilaista aktiviteettia
te teette tämän rahoituksen tuen. Tämä on ehkä semmoinen vähän hankalasti hahmotettava juttu, että mitä nämä aktiviteetit on. Mutta laitetaanpa aktiviteetteja nyt ei ole valittavanakaan enempää kuin 3, eikä niitä kannata olla. Koska nämä on sitten semmoisia aktiviteetteja, jotka te raportoitte tämän hankkeen päätyttyä. Se voi olla esimerkiksi, mä nyt valitsin tuohon 2 aktiviteettia. Laitetaanpa tänne, että me tehdään rahoituksella kestävyyssuunnitelma, joka sisältyy sitten siihen STF-ohjelman läpikäyntiin. Ei. Anteeksi, tämä tulee nyt. Tähän tulee vasta tämä avata, että mitä se pitää sisällään. No niin, eli aktiviteetit. Tässä tehdään kestävyyssuunnitelmaa ja joitain mittauksia. Esimerkiksi sähkön käyttö, veden kulutus, jätteiden käsittely. Ja tuloksena on sitten tämä Sustainability Plan. Joo. Eli kaikki ne mittaukset ja suunnitelmat, mitä yrityksessä tehdään, jotta saadaan se sertifikaatti ja päästään sitä STF-polkua eteenpäin esimerkiksi, niin se laitetaan tuonne aktiviteetteihin. Se, mikä te saatte raportoittavaan muotoon, niin se on sitten tämä deliverable. Eli jos teillä on se raportti tai se suunnitelma, niin se on sitten se teidän deliverable. Ja sitten kuvataan vielä tämä deliverable, mikä se sitten tulee olemaan. Eli todennäköisesti siitä tulee tuotoksena jonkunlainen raportti sekä suunnitelma, kuinka edetä eteenpäin. Niin riittää, että laitatte jonkun sortin kuvauksen, että mikä se tulee olemaan. Ja kuinka paljon tämän toiminnan osuus sitten tuosta budjetista on. Olkoonpa nyt 2000 €. Sitten, nyt kun mä olen valinnut 2 aktiviteettia, niin laitetaanpa se tähän seuraavaksi vaikka, että mennään vähän eteenpäin. Eli
kestävyyssuunnitelman lisäksi me ollaan päästy tämän vuoden aikana niin pitkälle, että saadaan tuo akkreditointi tehtyä ja deliverable name voisi olla tässä sitten jonkun sortin sertifikointi, akkreditointi. Ja olkoonpa se sitten tuo akkreditointi. Ja tähän oikeastaan, koska tämä on tämmöinen, niin riittää selitykseksi, että se on se sama asia. Ja nyt jos halutaan koko raha käyttöön, niin sitten tähän jäisi tuo 2500 euroa. Jos teillä ei ole mitään käsitystä, että kuinka paljon tämä budjetti on, niin kannattaa, jos teillä on tiedossa joku konsultti, joka tekee tämmöistä, niin kannattaa soittaa sinne ja kysyä, että mikähän tulisi olemaan, kun on tämmöistä suunnitteilla, niin silloin te saatte tuon budjetin estimoitua mahdollisimman hyvin, jolloin se on myöskin siinä vaiheessa, kun sitä rahoitusta myönnetään ja teillä on realistinen budjetti, niin se aina on tavallaan teidän etu. Mutta jos teillä ei ole mitään tietoa, niin mikään ei estä teitä tekemästä hieman enemmän kuin mitä te olette alun perin hakeneet, kunhan tulee sitten rahaa hyvään käyttöön. Seuraavaksi vain sitten taatte, että tämä on tehty hyvällä parhaalla mahdollisella osaamisella ja tiedolla, ja te myöskin suostutte tähän, että teidän henkilötietoja käsitellään näiden EU-ohjeiden mukaan. Sitten kun olette täyttäneet lomakkeen, niin tuolta vain save. Tämä ei, vaikka tässä lukee save, niin tämä ei tallenna oikeastaan mitään, että se hakemus lähtee saman tien. Eli siinä vaiheessa, kun rupeatte täyttämään tätä lomaketta, niin olisi hyvä, että teillä on kaikki nämä tekstit kirjoitettuna johonkin paperille, ja te vain leikkaatte ja liimaatte. Eli varsinainen tämän lomakkeen täyttö ei vie juurikaan aikaa, kunhan teillä on kaikki nämä tekstit sitten valmiina edellisellä Word-dokumentilla. Ja tosiaan teillä on tuolla keskusteluosiossa se Word-pohja valmiina, jota te voitte käyttää tämän hakemuksen täyttöön, ja sieltä vain sitten leikata ja liimata lomakkeelle ne tekstit. Tuleeko nyt kysymyksiä? Täältä, jos saisi kysyä vielä yhden tuohon, Aleksi tosiaan Ivalosta, terve. Niin Terve. Tuohon kohtaan 2.2, Contribution to Lookup Objectives. Jos saisi siihen vielä kerran, jos katsottaisiin sitä hieman, että mitä siihen kannattaisi vaikka laittaa ja mitä siinä ne mahdollisesti haluaisi sitten kuulla tämmöiseltä pieneltä tähtikierrosyrittäjältä. No niin, sä oot aivan ytimessä, jos on tähti. Tosiaan, Lookupin Objectives pohjana on se, että kaikki on jollain lailla kestävyyttä edistäviä toimenpiteitä, eli mitään semmoista, mikä ei ole tavallaan kestävän matkailun mukaista, niin se ei ole rahoituskelpoista. Samoin jos se edistää digitaalisuutta, niin se on tavallaan semmoinen
hyöty ja myöskin se, että se vahvistaa sitä yrityksen muutoskyvykkyyttä. Ja nämä on niin kuin niitä taustoja, eli näiden päällekö lähtee rakentamaan, mitä muuta hyötyä se oma hanke voisi tuoda, niin kaikki toimenpiteet, jotka jollain lailla, esimerkiksi matkailussa, jos teillä on vaikka lumikenkäreissu, eli lumikenkäretki, menette johonkin paikalle, missä te voitte ihailla tähtitaivasta tai revontulia, vähän säästä riippuen, niin kaikki semmoiset kannattaa niin kuin tuoda tässä esiin. Eli kaikki aktiviteetit, jotka linkittyy taivaan ilmiöiden havaitsemiseen. Eli periaatteessa myöskin se, että teillä on kesäisin jotain retkiä, missä te pääsette ihailemaan keskiyön aurinkoa. Tai teillä on joku majoitus, missä pääsee näkemään keskiyön auringon, tai ei ole talvisin valosaastetta niin, että tähtitaivas ja linnunratakin näkyy, niin ehdottomasti kaikki sellaiset kannattaa tähän niin kuin listata. Jos teillä on lintumatkailua, niin kerrotte sen. Tai jos teillä on esimerkiksi majoitusta ja te ruokitte lintuja talvisin siihen, niin sekin on jo kontribuutio tälle. Eli te jollain lailla otatte huomioon linnut, taivaanilmiöt omassa toiminnassanne. Joo, kiitos. Joo, aina vähän yrityksestä riippuen, mutta jotta tämä ei tule kellekään semmoisena ylivoimaisena, niin sen takia ohjeistan näin. Sitten voisin lopuksi näyttää tämän dokumentin, eli tämä kannattaa lukasta läpi. Tämä on Lookup Call Guidelines, 39 sivuinen. Täällä on yleistä hakemuksesta. Täällä on hieman ohjeita, tarkempia ohjeita, mitä nämä pitää sisällään, nämä eri ikkunat. Ja hakuprosessista vähän ja kuinka valinta tehdään. Sopimuksen kirjoitusvaihe. Aikataulua. Sitten mennään tänne liitteisiin. Eli tässä on sertifikaattilista. Tämä ei ole täydellinen ja minä ajattelen, että kaikki sertifikaatit, jotka on STF-ohjelmassa hyväksytty, niin on niitä, jotka kelpaavat niin kuin tähän hakuun. Tämäkin kannattaa katsoa siinä vaiheessa, kun tekstejä muokkaatte, eli mitä asioita painotetaan eri kohdissa, eli täällä on hieman eri painoarvoilla noita eri kohtia, niin nämä kannattaa käydä läpi ja vähän sen perusteella ehkä niitä tekstejäkin sitten painottaa. Ja tässä on pisteytys noista kriteereistä vähän pitemmästikin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tuota sopimusta ruvetaan kirjoittamaan, niin kannattaa sitä ennen jo katsoa tuo malli tuosta sopimuksesta, että miltä se näyttää. Mutta tässäpä tämä kaikessa lyhykäisyydessään. Jos ja kun tulee lisää kysymyksiä, niin olkaa yhteydessä. Mä tiedän, että tällä on äkkiseltään vaikuttaa kauhean monimutkaiselta, mutta sitten kun näitä yhdessä vähän katsoo ja jos teillä on tosiaan niitä ideoita jo valmiina olemassa,
niin se itse hakemuksen täyttö ei ole kummoinenkaan homma. Ja jos tarvitsette apua, niin ehdottomasti saa olla yhteydessä. Vieläkö olisi kysymyksiä? Voi kysyä jälkeenkin päin. Mulla olisi kysymys tuosta maksatusprosessista, että onko se niin, että ensin yritys maksaa itse kaikki kulut ja kuittia vastaan, sitten saadaan tämä tuki vai miten se toimii? Hyvä kysymys. Tämä pitikin tuoda esiin. Eli kestävyysikkunassa on mahdollisuus saada 1 500 € etukäteen, eli että pääsee toimenpiteissä alkuun, ja se loppu 3 000 € on sitten sen jälkeen, kun on raportti luovutettu. Eli siinä on tämmöinen ennakkomaksu. Mutta Innovaatio 2:ssa matka-avustukset oli muistaakseni aina sen tapahtuman jälkeen, mutta tämän mä voisin vielä varmistaa, että oliko noin. Mutta kestävyysikkunassa on tosiaan mahdollisuus saada se 1 500 ennakkona. Kiitos. Tuleeko vielä? Ja jos ei tässä vaiheessa tule, niin ehdottomasti saa olla yhteydessä meihin päin, niin autetaan eteenpäin sen, mikä voidaan. Ja tosiaan tässä on vielä hetken aikaa työstää, pari viikkoa aikaa työstää hakemuksia ja jättää hakupaperi sisään. Ja toivon oikein runsasta osanottoa, että saadaan mahdollisimman suuri hyöty tästä hankkeesta myöskin meille Suomeen. Kiitoksia kaikille osallistujille ja toivottavasti palataan sitten hakemuksen muodoissa. Kiitos. Hei hei. Kiitos.